Tuolla veteraania ja Lottia, kun tapasimme kahvitilaisuudessa, niin saimme kuulla siellä aivan upean lauluesityksen ja runoesityksen. Ne jäivät kyllä todella pysyvästi mieleen. Tällä chatissa on tosiaan tullut kysymyksiä ihan laidasta laitaan. Vemme er favorit skådespelare? Kuka on teidän lempinäyttelijä? No, en av dem är Hannu-Pekka Björkman, som vi träffades här ikväll. Just mötte hon. Ja, just med.